Katja täällä, moikka! Tänään on 19. päivä syyskuuta, täydenkuun ilta, täysikuun kaloissa ja ihan pian syyspäivän tasaus. Vahvaa viikkoa elellä ja mä kirjoittelin tänään aiheesta Rakkaus kaikki voittaa. Mulle itselle tuli vahva tarve tehdä intentioharjoitus, pieni meditaatio, jossa luon tilan sille vanhalle poistua ja kerron siitä, mitä haluan tilalle luoda, päästää, sallia. Lupasin lukijoilleni tuonne Facebookiin kirjoittaa sen intentioharjoituksen ylös, mutta mulle tuli iso tarve tehdä se nyt nauhalle, viettää hetki aikaa sinun kanssa, joka haluaa tämän kuunnella. Tämä on mun ensimmäinen ikinä nauhoitus. Apua, jäiks. Kiitos, että suhtaudut lämmöllä ja lempeydellä kaikkeen siihen, mitä mä ehkä tämän kanssa törvellän tai en törvellä. Tämän lyhyen harjoituksen ideana on, tai harjoituksen hiljentymisen ideana on luoda tilaa rakkaudelle, sille rakkaudelle, jota me tunnetaan ensisijaisesti itseämme kohtaan ja sitä myöden kaikkea muutakin olevaista kohtaan. Luoda sille tilaa, muuntaa, päästää irti niistä esteistä, joita meillä ehkä siellä välissä vielä on, tai joista on pidetty kiinni ihan tarkoituksellisesti, hyvistä syistä. Mutta jos koet, että nyt olisi hyvä aika päästää irti, niin hiljenny mun kanssa hetkeksi. Ja kerro näistä aikomuksistasi itsellesi, korkeammalle viisaudellesi, niille auttajille, joita sulla on ympärillä. Mulle henkilökohtaisesti enkelimaailmat, mestarimaailmat on rakkaita. Niiden kanssa niin sanotusti vietän aikaa, kiitän heitä opastuksesta ja niin on tehnyt tänäänkin. Olen pyytänyt meille avuksi tähän kaikki auttajat suojaamaan, tukemaan, kuulemaan meidän intentiot ja työstämään niitä meidän kanssa. Jos käytät omia suojaustapoja ja yhdistymistapoja, niin voit hyvin tehdä niin. Tämä on lyhyt harjoitus, jonka voit kuunnella vaikka nukkumaan mennessä. Riittää, että pysyt hetken hereillä ja sen jälkeen voit päästää irti ja antaa korkeamman viisautesi hoitaa, niin kuin korkeammaksi parhaaksesi on. Aloita ensin muutaman kerran hengittelemällä syvään, mielellään rennossa paikassa, rennossa asennossa. Makuullahan on hyvä. Istuen niin, että keho on mahdollisimman suorassa. Muutaman kerran hengittelet syvään ja kuulostelet, onko kehossa jännityksiä. Joku paikka, joka kaipaa vielä huomiota. Hengitä tuohon kehon kohtaan, jos sellainen löytyy. Ja annat rentoutua. Voit mielessä sanoa keholle, että nyt on hyvä hetki. Päästään irti päivän jännityksestä, rentoutua. Heittäytyä hetki vietäväksi. Siirry hengittämään sieltä sydämen kautta sisään, ikään kuin hengittäisit sydämen kautta puhdasta kultaista valoa sisään ja ulos. Tunnet koko kehon täyttyvän tästä valosta hiljalleen. Tunnet sen laajenevan ympärillesi, energiakehoihisi. Puhdasta kultaa, puhdasta rakastavaa energiaa. Sisään ja ulos.
Tunnet sen laajenevan kaikkialle, sivuille, alas, ylös. Olemme tässä, fyysisessä tietoisuudessamme. Kuitenkin valojuuret syvällä äitimaan. Sisuksissa, syvällä äitimaan, kristalliluolissa ja hiukset korkealla sieluviisaudessa. Tavoitellen korkeampaa minää, valoauttajia, meidän omaa tähteä, joka alati kuin valotunnelia pitkin lähettää meille rakkauttaan, viisauttaan, opastustaan. Meidän viisautemme. Tässä hetkessä, näissä energioissa, haluamme päästä irti niistä esteistä, joita vielä on täydellisen rakastamisen tiellä. Se vanha, joka minua on hyvin palvellut, saa nyt luvan poistua, jos niin korkeammaksi parhaakseni on. Tässä hetkessä, näissä energioissa, ilmoitan, että haluan olla puhdas rakkaus. Haluan olla puhdas rakkaus fyysisessä kehossa. Olen valmis rakastamaan ja kunnioittamaan itseäni ehdoitta. Ja olen valmis päästämään irti kaikista niistä esteistä, joita tämä rakkauden tiellä ehkä vielä on. Nyt tai silloin, kuin korkeammaksi parhaakseni on. Rennosti anna energioiden kulkea, liikkua. Keskity nauttimaan tästä hetkestä. Joka on sinun hetkesi. Kiitos tästä hetkestä. Kiitos sielun ja kehon mielen yhteisestä viisaudesta, jotka kaikki tukevat tätä intentiota. Minä kiitän siitä, että kaikki se ohjaus, opastus, jota saan, on niin selkeää, että minun on helppoa kuulla, nähdä, tuntea ja tietää se. Kiitän siitä, että katson maailmaa tämän rakkauden kautta, luottaen siihen, että minun on täysin turvallista rakastaa, olla rakastettu, hyväksyä itseni ehdoitta. Ja niin se on. Hei, kiitos siellä, että sä annoit mulle mahdollisuuden kokeilla tätä äänittämistä. Kiitos siitä, että luotit, heittäydyit kuuntelemaan.
pikkuhiljaa annat virkeyden tulla. Palaat päivän askareihin tai vaivut yön lepoon. Oli miten oli. Ihanaa täydenkuun aikaa. Ihanaa syyspäivän tasausta. Tai mitä tahansa ihanaa hetkeä, missä tällä hetkellä olet. Kuulemisiin. Moikka. Moi.